Vetelit 12 kahvikuppia, taas pakenen tuppuvarttia. Ei tätä kestäis hetkeäkään, jos ei kaapissa ois jotain kiiltävää. Aamulla on pimeää ja töiden jälkeen pimeämpää. Ei kättä lippaa, kun tuon naukosta hittaa suoraan alumiinista sippaa. Kassa ei dilemmät tippaa, ei jakses kaulia striivaa, kun tarrat iskee liikaa. Mut jos nyt vielä tän kerran, kun hevesti on vaan priimaa. Otan 1-2 askelta eteen, lähin tarpoon tonne ihan vitukseen. Ilta tarvii vaan 3 asiaa, rumpu, basso, kajareis sekä kaljaa. Ja otan 1-2 askelta eteen, lähin tarpoon tonne ihan vitukseen. Käven markettiin, otan kaupasta toriin ja laita sinne Eversti Sanders, Eversti Sanders, Eversti Sanders, Eversti Sanders, Sandersti Sanders. Ympäri ja väli kiristää, mut vapaasta ei voi nipistää. Ja siihen ei kysytä kuunteles kun meikä selittää. Karjala on idässä ja karu löytyy metästä. Mut Eversti ja meitsi osaa kaksi käsi vetästä kuin iso ja paha. Viinaton laki, sadelee sen et